Veteen upotettu kuusi, eli turo, on vanha ja hyväksi havaittu keino parantaa kalakantaa. Turo toimii erinomaisena kutupaikkana ahvenille ja muille keväällä kuteville kaloille. Lisäksi se antaa suojaa ja ravintoa pienille kalanpoikasille. Turoille on huutava tarve etenkin kaupungeissa ja taajamissa, joiden rannoilta sopivat kutupaikat ovat hävinneet ruoppausten ja rantojen rakentamisen takia. Vapaa-ajan kalastajat ovat jo useana vuonna järjestäneet loppiaisena turotapahtumia, joissa joulukuusia upotetaan veteen kalojen kutupaikoiksi. Oikeassa paikassa, eli oikeassa paikassa. No niin, loistava. Nyt on asennettu. No on. Ennen polkupyörällä. No näin, ja se tästä tulee Pihilästä ihan lyhyellä matkalla. Joo, ihan siinä vaan. Haluatko sä itse tulla upottaa vielä? Mulla on kumpparit jalassa kyllä niistä. On sulla kumpparit, joo. No kyllä nämä vettä kestää. Joo, joo. Se on hieno. Täällä näin meillä on viides kiviä, niin Juha voi opastaa, se osaa tämän näin. Tuoreella opeilla eilisestä tapahtumasta. Joulukuusiin sidotaan tiiliskivi painoksi, jotta ne pysyvät paikallaan. Sitomiseen käytetään luonnonmateriaalista tehtyä narua. Jokainen kuusen omistaja saa itse upottaa oman joulukuusensa kalojen iloksi. Vaihtoehtoisesti kuusen voi jättää turotapahtuman järjestäjille upotettavaksi. Mitä mieltä ihmiset ovat olleet joulukuusten upottamisesta? Tämä on hieno homma ja sitten menee hyötykäyttöön. Käyttää joulukuuset kaloille kutualustoiksi ja muuta, niin tulee kalavesiäkin hoidettua sitten samalla. No minusta hieno juttu, että ja tämä oli hyvin informoitu, että tiedettiin, että täällä tämmöinen mahdollisuus on. Ja on tiet auki ja ei tarvinnut lähteä mihinkään muualle kuusta raahaamaan eikä seisottamaan sitä sillä takapihoilla kevääseen saakka. Siis tosi hyvä. Mun mielestä tämä on ihan loistava, koska nuo kuuset on muuten, niin mihinkä niitä laittaa? Ne on sitten siellä jossain roskiskatoksen vieressä ja muuta, ja niin. Eihän niitä kukaan sieltä vie mihinkään. Niin tämä on mun mielestä tosi mahtava juttu kyllä. Ja niin mä tosiaan pongasin tämän Facebookista, mutta mä kuulin radiossakin Ylellä puhua tästä turoista. Ja mä siitä muistisin, että ai niin joo, ja katsoin, että tämä on vielä tulossa tämä tapahtuma, ja heti, että no niin, kiva. Tänne tulla. Kiva. Siis tämähän on hieno tapahtuma tämmönen, että annetaan tavallaan niin mahdollisuus ja hyötykäyttö tuolle joulukuuselle sitten ja joulun jälkeen. Mukava tämmönen. Ja tietääpä itsekin sitten, mikä tulee kesällä ongelma näiden pikkumiesten kanssa. Joo, se on. Hyvä, kiitoksia. Auttasi. Kyllä se, että on. Ihan varmasti näissä on mätinauhoja keväällä. Joo. Siinä vapun jälkeen. Niin. Vaiheessa kun me laitettiin edellisvuonna kuusia ja käytiin tsekkaamassa sitten vapun jälkeisellä viikolla, niin meillä oli 20 turoa ja kolme niistä katsottiin ja jokaisessa oli mätinauhoja. Joo. Todennäköisesti niissä oli kaikissa. Joo. Kuunnellaanpa vielä, mitä tutkija Lari Veneranta kertoo ahvenen lisääntymisestä ja turojen hyödyistä. Eli olen tutkija Lari Veneranta Luonnonvarakeskuksesta ja nyt ollaan tässä Vaasan kaupungin edustalla sisäsaaristossa. Ja tämmöiset kaupunkien edustat ja ylipäätäänkin nämä sisäsaaristoalueet, missä ihmisillä usein on mökkejä ja muutarantarakentamista on aika paljon, niin on usein esimerkkejä semmoisista alueista, missä rannat on luontaisesta tilanteesta muuttunut aika paljon. Että on nuoppauksia, veneväyliä, taikka sitten ihan vengerretty, niin kuin tässä tällä alueellakin nyt se on, niin rantavyöhyke kivillä tämmöiseksi vähän yksitoikkoiseksi ympäristöksi. Ja sisäsaaristot muuten on kaloille suotuisia lisääntymisalueita, koska näissä vesi lämpenee
keväällä nopeiten. Ja kevätkutuset lajit, niin kuin ahven ja hauki, niin myös kuha, niin ne hakee lämmintä vettä siihen lisääntymiseen, koska poikaset kehittyy lämpimässä vedessä nopeasti. Väristä kuoriutumiseen saakka edelleen kasvu on pikkupoikasvaiheessa vauhdikas, jos lämpöä riittää. Ja toisaalta sitten taas, kun ollaan nopeasti lämpenevillä alueilla, niin tarkoittaa, että ravintoa myös niille poikasille on riittävästi saatavilla. Eli tällaiset sisäsaaristoalueet, lämpimät alueet, niin on kevätkutusten lajien lisääntymiselle suotuisia alueita. Mutta toisaalta nämä on myös ihmisille suotuisia alueita ja sitten tämän rakentamisen vuoksi niin osittain näitä kevätkutustella kalojen lisääntymisalueita on aika paljon kuhottu ja se kokonaispinta-ala rannikolla on vähentynyt. Eli esimerkiksi Ruotsissa on Tukholman edustalla tutkittu ja määritetty, että miten rantarakentaminen on vaikuttanut kalojen lisääntymisalueisiin tai pienpoikasalueisiin, ylipäätään poikasalueisiin, niin siinä on todettu, että sillä oli ihan huomattava vaikutus siihen soveltuvan ympäristön määrään, eli se on vähentynyt ja sitä kautta myös kalantuotanto on heikentynyt. Tällaisessa vahvasti rakennetussa ympäristössä kututurojen, esimerkiksi niiden joulukuusien tai muiden vastaavien puurakenteiden lisääminen veteen, niin saattaa ahvenelle lisätä sitä kutuun sopivaa aluetta ja ainakin ahven helposti laskee tällaisiin rakenteisiin mätinauhat. Eli sitä kautta voisi ajatella, että tulee ehkä lisää poikastuotantoa ja osaltaan tällaiset toimenpiteet voivat vahvistaa kantaa.